ajomatkustuspäivä takaa, miten se lähti käyntiin tuolla jäällä? Ihan hyvin, että hyvin lähti käyntiin, ei mitään normaali treeni, kova vauhti, että ollaan valmiita huomiseen. Niin millainen fiilis tuolla joukkueen keskuudessa on huomenna kuitenkin iso peli edessä? Aika odottavat, kiva tulla tänne, pikku vaihtelu arkeen tosiaan, tärkeä peli huomenna. Tää on tämmönen hieno pikku haaste tähän keskelle runkosarjaa, että kyllä tosi hyvillä mieli ollaan. Mitä sä odotat huomiselta? Sieltä tulee tsekkijoukkoja vastaan ja sä oot tietysti tsekkejä vastaan pelannut paljon KV-pelejä. No mitä tosi kuullut niistä, että aika perinteinen tsekkijoukkoja, taitavia kavereita ja iskee vastaan tosi nopeasti. Että kyllä vaatii meiltä erittäin tiiviin peliä, ettei me saada antaa niille 3-2, 2-1 tämmöiset. Kyllä siellä taito varmasti on, mutta toisaalta ne kaihtaa sitten fyysisyyttä. Millaista itseluottamusta tavallaan antoi noin 3 voittoa tuohon liigan päätteeksi ennen joulutauko? Onhan se voittaminen kivempaa kuin häviäminen. Totta kai se saatiin vielä maalejakin siinä ja aika moni sai maaleja. Totta kai sieltä itseluottamusta. Itseluottamus on tärkeä tässä pelissä. Millaisia iskusjoukkoja on sun mielestä tällä hetkellä? Hyvässä. Ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kiitos.